joten jos Ilmajokinen pystyy seemaan tuohon seuraavaan otteluun voittamaan, niin silloin hän on kaatanut kaikki 4 vastustajansa tässä sarjassa. Mutta kova on Ketosen vastustaja viimeisellä kierroksella. Serbialainen on niin ikään puhtaalla pelillä ja 2 voittoa alla. Tasa lukemiin on tämä voittaja winner Jerzy Sekura Puola Koula. Näin Sekura etenee Puola kamppailuun. Veematolle sitten seuraava ottelu, 58 kiloisia ottelu 47. On tämä B category 58 kilos, match number 47. Kulis Kasimoglu, Turkki, Turkey. Ramil Rahmankulo, Venäjä, Rasia. Seematon kamppailu on sitten ohi. On the match, voittaja, winner, Mikael Dahl, Ruotsi, Sweden. Ja sitten Seematolle. Seuraava ottelu, 97 kilo ottelu, 73. On the match, category 97 kilos, match number 73. Jelko Jovicic, Serbia, Serbia. Jussi Ketonen, Suomi, Finland. Ja kuten jo äsken pohjustin tätä Seematon ottelua, jos Ketonen pystyy Seematolla tämän kamppailun voittamaan, hän on silloin sarjan 97 kiloa kultamitalisti. 5 osanottajaa tässä sarjassa ja kaikki painivat kaikkia vastaan. Tämä on Ketosen viimeinen ottelu tässä sarjassa, kuten iltatilaisuudessa ei tätä herkkua sitten enää nähdä. Mutta kova on vastustajakin, nimittäin Serbian Jovicic pisti ensin selälleen Palle Brinkin, tanskalaisen, ja toisella kierroksella serbialainen muihin voimaisella pistevoitolla Ruotsin Kalmin. Matto B, voittaja, winner, Ramil Rahmankulo, Venäjä, Rasia. Seuraava ottelu sitten B-matolle, ottelu 48, sarja 63 kiloa. On tämä B, category 63 kilos, match number 48. Aleksei Sistiako, Venäjä, Rasia, Vitri, Hundi, Saksa, Germany. Siitä lähtee sitten Ketosen kamppailu Seematolla. Pelin henki siis selvä, voitolla Ketonen on maailmanmestari, tappiolla menee sitten todella kiharaisiksi, koska siellä myös venäläinen ja serbialainen kohtaavat sitten viimeisellä kierroksella. Nyt tästä voitto, niin Ketonen olisi mestari. Come on!
tiukasti tulee tuonne pää. Tuollaiseen pääkäsisidontaan serbialainen ja sieltä koko ajan hamuaa pikkuisen ja rakentaa liikettä, mutta ei ainakaan vielä ole päässyt yrittämään. Tiukkaa vääntöä se matolla ja sininen hias siellä heiluu sen merkiksi, että Ketonen on passiivinen. Matto Aala päättyy kamppailuun, mutta Matt ei voittaja, winner. Erkyner Begis.